Vedetään Suomi valkoisena ja kahvi mustana. Edit Korsen ja tupla editit lähtee helposti niin kuin triplatkin. Jopa koodit näppäimistöllä ja hiirellä grindataan läpi edit 5 kontrollit 2v2 klipille full box full 5200 come on Tumilon kanssa reloadis Räkkeli process unrelease päivässä ja toisessa päivässä Battle Royales Räkkeli unreleasesta Steam Teema Roll 11 taas gradaan Minecraftia ja rakentelee omia kyliä. Teemu taas grindaa Fortis kuppeja ja qualifyia OG-kuupis mennä hyvin. 200 pojo joutuu jo pelättyä 200 pojo on parempi kuin MX-salade tai Makral. Myöntäkää jo isisti klippikuntoon ja iskee naisia Levin kanssa jo. Pistäkää like ja tilatkaa kanava. Pistäkää klippikuntoon ja menkää itsekin iskekaa naisia, se on mukavaa. Edit Course, tupla edit lähtee helposti niin kuin triplatkin, jopa kuvaadin näppäimistöllä ja hiirellä. Grindataan läpi yö. Full beast, full box 200. Edit 5